time to keep your squad in the fight. Clear. Mennään tähän. Set a drop point for your squad, so... No, siin helikopterilla nyt. Hyppinarulla. Hyvä. Tai siis toista. Vain toista. Tulee. Mä tuun sen ihan. Kiitetään. Tos tulee! Meni sisään, tos tulee toinen! Mene! Katso toiselle puolelle! Mä oon katolla, oi! Miten sä pääsen siihen katolle? En mä tiedä. On katoa, mutta tässä käy silleen, että meidän pitää mennä myllyttää. Se on. Mulla olisi supply UAV. Pakko käyttää. Onko sulla plateja tai mitään? Only four remain. Finish the job. No targets left to kill. Okei, ehkä tähän on ihan hyvä loppu. Multa niinku kipassi sinua kyveli. Ai sä menit tuolta. Mä tulin sieltä toisessa suunnasta. Oota, mä sanonko. Semmo. Ei tuu videolle.